Battaglia delle Arance, eli appelsiinimylly, on Italian Ivrean kaupungissa vuosittain järjestettävä ihan kipeä härdelli, missä juhlistetaan keskiajalla kansan kapinaa kaupungin tyrannia ja sen sotilait vastaan. Tämä myllytys kestää nimittäin monta tuntia ympäri kaupunkia auringonlaskuun asti, ja sitä voi seurailla turvallisesti tuolta verkon takaa tai sit käydä itsekin heittelee vähän etelähetelmiin. Punaisen hatun pitäisi teoriassa pitää sus turvas, mutta jos päätät mennä lähelle tuot myllytystä, niin kyllähän sieltä itsellekin osumaa tulee. Monella onkin tän jälkeen vaatteet ihan appelsiinis, naama verillään, huuli auki tai silmä mustaan. Mut ei mitään, sen jälkeen vedetään bissejä ja juhlitaan aamuun asti. Tää onkin yksi Italian kuuluisimmista karnevaaleista ja siihen panostetaan ihan huolella. Pitkin päivää ympäri kaupunkia on kaikennäköisiä kulkueita. Ja appelsiinimoskaa on kaupunki ihan täynnä. Sitten se siivotaan vaan pois ja huomenna uudestaan, nimittäin tätä koko myllytystä jatketaan 3 päivää ja koko karnevaali kestää melkein viikon. Suomalaisia mua silti ihmetyttää kaikista eniten se, että mä nähnyt missään yhtään käsirysyä tai muutakaan häiriökäyttäytymistä.